Tervetuloa kulissien taakse Afasia-sarjakuvan kanssa. Minä olen Pitkäsen Anna ja olen vääntänyt tätä projektia jo yli 10 vuotta. Tekemisen tapa ja tyylit on vaihtunut monta kertaa tässä matkalla. Esittelen tässä videoformaatissa nyt myös näitä vanhoja sivuja, niin voi aina katsoa sitten, että okei, se oli tommonen selvä. Siinä on nähtävissä sekä perinteisellä tekniikalla tuotettuja, ensin on vesivärisivuja ja sitten on sellaisia tussaussivuja, joissa on tehty ensin ihan normaaleilla tussikynillä lineet ja sitten on väritetty koneella ja se värittäminenkin on tapahtunut 2 eri prosessissa niin, että on ollut ensin ulkopuolinen värittäjä ja sitten on ollut niin, että minä itse olen värittänyt niin, että me on joutunut hinkuttamaan sellaisella kosketusnäyttösydämillä vaan niin kuin hinkuttanut värejä saissa sitten sivuun. Ei ollut hirveän tehokasta, voin sanoa. Ja sitten vielä näkyy, miten on sitten käytetty saita ihan sille oikeesti, eli on ollut Wacomin kynä käytössä. Eli paljon on koettu tämän sarjiksen kanssa. Mutta sen takia tämä toisaalta on itselleen hyvin rakas, huolimatta siitä, että se on myös ollut aikamoinen murheenkryyni. Tämän videon alussa olette nähnyt kansisuunnittelua. Tässä tosissaan oli alun perin ihan perinteisesti tuotettu kansisuunnittelu ja pidän siitä edelleen, mutta se antaa vähän virheellisen kuvan kokonaisuudesta. Siinä alkuperäisessä kannessakin oli liian damsel in distress-tyyppinen neitopulassa, joten vaihdoin sen sitten myöhemmin versio, jossa kitty on aika paljon demonisempi ja sillä on hirveästi roinaa ympärillä. Tein tästä myös digitaalisen version, koska pidin sitä ensimmäistä versiota aika rumana, mutta ei se oikein muuttunut niin kuin siltä yleisilmeeltään ihan hirveästi, mutta tuntuu, että se on joka tapauksessa vähän kaoottinen ja täynnä kaikkea, joten otin sitten ton kappaleen 3, luku 3 kannen alkuperäisteoksesta. Siinäkin on vanhat vesivärit vielä käytössä ollut, niin tein sitten siitä täysin digitaalisen version. Tämä kyseinen kansikuvitus sopii hyvin kokonaisteokselle sen takia, että tässä on tämä valon ja pimeyden välimaasto hyvin keskeisessä roolissa temaattisesti, joten se istuu oikein hyvin tähän sarjakuvaan, koska juuri näitä siinäkin käsitellään kokonaisuudessaan. Ja suunnittelin myös ton logon uusiksi kokonaan niin, että se mätsää jonkin verran Magic Catsin kanssa, koska nämä kuitenkin on ne samat hahmot ja sama maailma sinänsä, vaikkakin ihan erilainen universumi